Amerikka on tulessa, mutta ei sillä tavalla, josta Trump mielellään puhuu. Rannikolta rannikolle ihmiset marssivat, huutavat iskulauseita ja vastustavat. He ovat kyllästyneitä kaaukseen, julmuuteen ja jatkuviin hyökkäyksiin heidän oikeuksiaan vastaan. Tämä ei ole enää vain liberaalien ja konservatiivien välinen taistelu. Kyse on amerikkalaisista joka lähtöön, jotka sanovat yhteen ääneen, nyt riittää. Muistatteko, kun tuhannet täyttivät kadut Trumpin vaalivoiton jälkeen? No, pitäkää hatuistanne kiinni, koska toinen kierros on täällä, ja se on suurempi kuin koskaan. Puhumme massiivisista protesteista suurkaupungeissa ja pienissä kylissä. Jopa Trumpin omat kannattajat liittyvät tyytymättömien kuoroon. Viha on käsin kosketeltavaa ja sitä ruokkii Trumpin armoton hyökkäys terveydenhuoltoa, koulutusta ja itse amerikkalaisen demokratian perusteita vastaan. Hän näyttää olevan päättänyt jakaa ja vallata, mutta ihmiset taistelevat vastaan yhdistyneinä yhteisen raivonsa voimalla. Tämä on tarina rohkeudesta, sitkeydestä ja tavallisten ihmisten voimasta nousta tyranniaa vastaan. Pysykää kuulolla, sillä tämä taistelu on kaikkea muuta kuin ohi. Muistatteko kädet ylös, älkää ampuko. No, valmistakaa uusi iskulause, kädet irti. Tällä kertaa kyse on Trumpin ahneista pikkukätösistä, jotka yrittävät viedä välttämättömiä palveluita, kuten sosiaaliturvan ja sairausvakuutuksen. Kuvitelkaa, että kerrotte floridalaisille eläkeläisille, paikassa, joka on käytännössä rakennettu eläkeunien varaan, että heidän turvaverkko revitään pois. Juuri näin tapahtui, kun tuhannet ihmiset, monet heistä eläkeläisiä, valtasivat kadut The Villagesissa Floridassa. Tämä ei ollut Berkeley tai Portland, tämä oli Trumpin maata ja he olivat raivoissaan. Nämä protestit eivät koskeneet vain lukuja, ne lähettivät viestin. Viesti oli selvä, ihmisten toimeentulon sotkeminen on varma tapa sytyttää kapina. Eikä kyse ole vain eläkeläisistä. Kädet irti on tullut taisteluhuudoksi kaikille, jotka ovat huolissaan terveydenhuollon, koulutuksen tai elämiseen riittävän palkan menettämisestä. Trump näyttää luulevan, että hän voi purkaa sosiaaliturvaverkon ilman seurauksia. Hän on oppimassa hyvin kalliin läksyn. Trump rakastaa puhua sananvapaudesta, kunhan se on puhetta, josta hän on samaa mieltä. Mutta kun kyse on toisinajattelijoista, erityisesti marginalisoituneista yhteisöistä, hänen toimintatapansa on selvä vaientaa heidät. Tässä astuu kuvaan Mahmoud Khalil, palestiinalainen opiskelija Kolumbian yliopistossa, joka uskalsi kritisoida Israelin kohtelua palestiinalaisia kohtaan. Nyt Khalilia uhkaa karkotus Trumpin vääristyneen logiikan ansiosta, jonka mukaan Israelin kritisointi on jotenkin uhka Amerikalle. Olkaamme selkeitä, tässä ei ole kyse kansallisesta turvallisuudesta. Kyse on toisinajattelun tukahduttamisesta ja kaikkien demonisoinnista, jotka uskaltavat kyseenalaistaa Yhdysvaltojen ulkopolitiikkaa. Khalilin tapaus on kylmäävä muistutus siitä, että Trumpin Amerikassa sananvapaus on ehdollinen ja että vaikutusvaltaisten liittolaisten kritisointi voi johtaa karkotukseen maasta. Se on räikeä yritys vaientaa palestiinalaisten äänet ja tukahduttaa kaikki Israelin kritiikki. Muistatteko, kun yliopiston piti olla paikka avoimelle keskustelulle ja väittelylle? No, Trump ilmeisesti missasi sen muistion. Hän on julistanut sodan akateemiselle vapaudelle, uhkaillen leikata yliopistojen rahoitusta, jotka sallivat mielenosoituksia, ja jopa uhkaillen opiskelijoita pidätyksellä ja karkotuksella. Hänen kohteensa. Pääasiassa opiskelijat, jotka ovat mukana antirasistisessa aktivismissa, ja ne, jotka puhuvat Israelin politiikkaa vastaan. Kuvitelkaa, että olet opiskelija, intohimoinen sosiaalisen oikeudenmukaisuuden puolesta, ja sinulle kerrotaan, että äänesi ei ole tervetullut, että aktivismisi voi johtaa koulusta erottamiseen tai pahempaan karkotukseen. Tämä on monien opiskelijoiden todellisuutta Trumpin pelon ilmapiirissä. Mutta opiskelijat, siunattu olkoon heidän kapinallinen sydämensä, eivät peräänny. He järjestäytyvät, protestoivat ja kieltäytyvät vaientamasta. He ymmärtävät, että taistelu sosiaalisen oikeudenmukaisuuden puolesta vaatii äänen käyttämistä, jopa uhkausten ja pelottelun edessä. Trump on saattanut aliarvioida opiskelija-aktivismin voiman, mutta hän oppii pian. Nämä opiskelijat ovat tulevaisuus, eivätkä he pelkää taistella sen puolesta.